10. Kaksi, oikein K-puoli, 8. Vasen helppo pitkä, kiraa vähän, ja pikkunyppy täys, 5. Jarru häilyvä nyppy, 5. Risteys oikein, hidas, 8. Oikee plus puoli, 3. Vasen helppo lyhyt, 3. Oikee plus, 101. Jarru, nyppy 2 oikee, K, 3. Vasen nopee, mene. 340, nopee mene. Pos, 340, postilaatikko, 160. Vasen nopee. 2. Oikee miinus, puoli. 4, eli miinus puoli, 4, lopussa vasen hidas, 180. Vasen miinus, 3, lopussa oikee miinus, mene, 120. Lopussa vasen hidas, 15, oikee hidas, 8. Oikee plus, 3. Vasen miinus, pysy 3, oikee M, 91, jarru, oikee helppo 3, lopussa vasen hidas kapee, 15, oikee nopee, 130, pikkunypyltä vasen eri puoli, 6, pikkunypyltä vasen täys miinus, 130, postilaatikko 5. Jarru oikee eri yli 3, risteys oikee hidas, 800. Metsän reuna 230. Jarru kyltti 7, muista. Risteys oikee hidas. 7. Oikee helppo pidä. Ja lopussa vasen eri hämää. 6. Vasen plus 3. Oikee plus lyhyt yli 140. Vasen loiva 8. Nypyltä oikee plus lyhyt. Eli nypyltä oikee plus lyhyt 3, vasen loiva ja pikkunypyltä oikee helppo aukee mene. 6, nyppy ja oikee täys miinus. Jarru 5, vasen plus 3, oikee K puoli yli. 8, korjaan 4, vasen M. 4, oikee plus 5, vasen plus, lopussa yli, sumppu. 4, vasen loiva, 120 yli, oikee helppo. 3, vasen plus, 4, lopussa oikee helppo, 7, vasen täys miinus, 150, oikee K, eli oikee K, 3, pikku nyppy 2, vasen K menee, 230 yli, vasen helppo lyhyt 4, pikku nyppy täys 2, oikee helppo 7, vasen helppo pienelle, jarru 6, vasen helppo lyhyt yli, jatkuu 3, vasen M, ja oikee miinus aukee, 4, vasen nopee, 3, oikee plus 100, vasen nopee, mene, 15, oikee miinus lyhyt tilaa, 6, vasen eri lyhyt, 3, oikee helppo, 5, oikee loiva, 120, vasen täys miinus, 170, jarru oikee täys miinus yli, jatkuu 3, oikee helppo, pidä 3, vasen eri aukee, puoli, 121, vasen eri, pysy 2, oikee M, eli vasen eri, pysy 2, oikee M, 3,
Vasen loiva, lopussa yli, 100. Jarru vasen eri jatkuu 4. Risteys vasen tosi hidas. 9 yli. Oikee eri lyhyt. Ja nyppy täys. 6. Oikee plus lyhyt, 350. Pimennosta, vasen plus puoli, jatkuu 4. Vasen loiva, 201. Pikku nyppy täys. Mene. Eli pikku nyppy täys. 3 jarru vasen täys, miinus puoli, 5 oikee nopee. 100. Häilyvä nyppy 3. Vasen M aukee, menee. 150. Lopussa oikee helppo. Ja jarru nyppy 2. Oikee K. Lopussa yli. Huomio 9. Nypyltä oikee miinus. Eli nypyltä oikee miinus. 8 yli. Maali. Lopussa vasen M. Hirveä pito. Joo. Itse ei osannut hyödyntää.